lapsi. Kyllä. Kertakorjaus. Joo. Kerralla kaikki tuntuu. Niistä on niin hirveä kaupu, että vieläkään päästä kyllä tikkuun pistämään. Se on en mä tiedä mistä mä olen kanssa kammussa, mä en kanssa siellä yhtään sitä tikkuun. Varmaan samasti. Ollut joku vähän ronskimpi lääkäri jossain koulussa tai neuvolassa. Hauska katsoa tätä videoa. Koiran haukku peittää. Kaikki menee videoon. Pertti. Mitä mieltä olet, Mike? Si. Mä menen taas tonne kipeästi. Jos te olisi oikeesti määrättä, niin joo, kyllä mä arvaan joo. Niin se. Sitten kun ne on rapasia, niin on ihan oikeesti niin rapasia. Niin se on kaikki kuraukset täällä joka kyllä, paikassa. Kyllä, täällä on joka paikassa. Joo, nyt pysy hyvänä. Nyt oli ihan hyvä, tuli vähän. Joo. Takana. Oltiin pätevä. Joo, ei se lähde. Se koira niinku itsekin... Koira ei pistä hanttiin. Ei se välitä. Se tottelee, se uskoo. Tätä kemppuliita. Ei. Protestoin, kun mä teen töitä. Se ohjaaminen ei ihan aiheuta ongelmaa. Toinen porukka olisi taas semmosia, kun ne ei voi sietää sitä. Kailemaan.
olipa homma, kun kieli tulee. Indikaattori ihan punainen. On. Ihan sininen keskeltä melkein. Valo. Otaks minä? Se on varmaan hyvä loppu. Joo, se oli hyvä.